Fastillahan on ollut jotain pieniä vaivoja tämän kilpikätensä kanssa. Hän satutti sen edellisessä ottelussa ja sinne ainakin Granlundkin suuntasi laukauksen. Sitten tulee vasta hyökkäys Pääjärven nopea kuti ja Pääjärvi yllättää Vehasen. Pääjärvi yllättää Vehasen. Näin sen sitten nopeasti tulee, kun sieltä maalintekijä tulee. Hän yllättää Vehasen täydellisesti. Vehanen pudottaa polvilleen ja sinne yläkulmaan menee laukaus ja Ruotsi menee finaalissa 1-0 johtoon. Magnus Pääjärvi maalintekijänä. Omalta alueeltaan Immonen kiekossa, saa peränsä sinne sitten Rickard Wallin, vielä kertaalleen päästään hyökkäämään. Immonen tulee hyökkäysalueelle, pistää sinne kiekon Mikko Koivulle. Koivu, häntä painaa Jimi Eriksson siinä laitaa, sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle, se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erää päättymistä. Jarkko Immonen tulee siihen P-pisteen kaarelle ja antaa kanunansa laulaa niin, että se kuuluisa helinä kuuluu jälleen ja tuleehan se sieltä vihdoin ja viimein. Ja Viktor Fast on yllätetty. Loistava Jarkko Immosen kuti. Ensin sinne leivotaan Mikko Koivu laitaan. Janne Pesonen siirtää kiekon Jarkko Immoselle. Ja katsokaa kuinka Kaasanen mies tulee sieltä esiin. Kylmän viileästi. Kädet eivät tällä miehellä tärise. Valle veto lähtee. Ja siellä lepää. Peli on finaalissa 1-1. Pakkikaverina edelleenkin Ossi Väänänen, joka on pelannut pitkää vaihtoa sitten keskialueella. Erittäin kova karvaus. Siinä on karvailsa Matias Sjögren. Nokelainen menettää kiekon. Sitten painaa perään Pihlström. Pihlström tulee röyhkeästi esiin. Ja Pihlström loistava syöttö. Ja Petteri Nokelainen iskee Pihlströmin loistopassista 2-1. Pihlström riistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen räppää ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri Nokelainen räväyttää täällä suomalaiskannattajat pois paikoiltaan. Vielä kerran kiekon siirto. Siinä jälleen loistava karvaus keskialueella. Katsokaa Pihlströmin syöttöä. Pihlström tarjoilee ja sinne naputtaa Nokelainen. Naputtaa yläpörsään niin, että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Eikä mitään, sieltä Koivu karkuun ja laita Mikko siitä, laita! Ei mennyt, vaan Fast pelastaa, siinä se 3-1 olisi ollut. Se karkumatka pysähtyy kuitenkin ohilaukauksesta Daniel Fernholm ja sitten Juha-Matti Aaltonen riistää kiekon sieltä väellä ja voimalla ja Suomi panee painetta sinne ja sitten on kiekko maalissa kolmannen kerran peräkkäin ja Ruotsin puolustajille lyödään hirveää painetta tällä hetkellä. Sinne lyödään sellaista painetta, että kavereiden kädet tärisevät. Ne tärisevät kuin ensimmäisillä treffeillä sillä nuorella miehellä, joka kyseli, että joko saa pitää kädestä. Niko Kapanen lyö 3-1. Toinen maali tässä turnauksessa ja Niko Kapanen lyö 3-1. Katsokaa mitä Fernholm tekee. Voi äiti sentään, kaveri tulee päälle, sitten tulee Komarov, sitten tulee Aaltonen ja sitten tulee PAM ja sitten tulee 3-1 Suomelle. Suomi johtaa 3-1. Oi. Jonka jälkeen kiekko riistetään. Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin. Pelaa Pesoselle. Pesonen painaa sinne. Ja Pesonen lyö loppuniitin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Nyt se on selvä asia. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. 3-19 ottelun 3 erää jäljellä. Mikään ei tule enää eteen. Kukaan ei tule enää eteen. Janne Pesonen iskee 4-1. 56-41. Mikke Granlund tarjoilee. Janne Pesonen lataa koko voimallaan, koko taidollaan, koko tahdollaan. Tämä syöttö Mikko Koivulle. 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut. Mika Pyörä lataa. Se on lopun alkua. Suomalaiset iskevät 5-1. Ja tämä on nyt sellainen löylytys. Kuulkaas ystävät rakkaat. Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kimppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa virttä enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Katsokaa tätä tanssiriemua. Suomi iskee 5-1. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peli aikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle, se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Valtaisaa!
Jokainen kuti menee häkkiin. Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen Leijona-miehistöltä 6-1, 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla.